Musta ei tällaiseen asiaan oikein noi serpenttiinit ja rähmäkäpälit sovi. Miksei? Kristo sai viimein ansionsa mukaan. Kyllä nyt sitä sopii juhlistaa. No Isvo varmaan juhlis mieluummin noiden nyrkkirautojen ja pamppujen kanssa. Mitäs toi tarkoitti? Toi nyt oli vähän ilkeästi sanottu. Niin? No, anteeksi. Jos mä laitan sullekin palan. No hyvä on. No kiitos. Teidän juhlannehan tää on. Eihän mun juoppoja ja narkkareita tässäkään. No et sä vois olla edes Tanjan puolesta onnellinen. Totta kai. Ja oikein hienoa, Julia, että sä teit muumukisseliä. Sekin sua nyt tässä harmittaa, kun tää kaikki oli Julia ansiota. Kyllä, mä rakastan muumukisseliä. No tuu sitten meidän kanssa juhlimaan. En ikinä. Mä en sulle mistään tyhjän puhumisesta maksa. Jos mua ei huvita juhlia jotain Kriston tuhoajaa prinsessaa, niin ei kai sitä nyt tarvii kaunaa loppuikänsä kantaa. Kuuntele itseäsi. Haluut sä turpaas? Olisiko sulla mitään pyykkiä? Mä voisin pestä samalla kuin omani. Voitko sinä samalla pestä ne munkin housut? Tai silloin viimeksi vaan unohtuu, kun... Seis! Kuules tyttö. Mihin aikaan sun koulu alkaa? Ihan turha yrittää. Mitä helvetti? Mä vaan yritän olla ystävällinen. Niin kuin sinäkin. Ismo, mä tiedän, että sä et voi sietää mua. Joo. Julia, hei. Turpo kiinni. Tää tapahtuu hirveitä! Miksi? Tanjan takia. Mä käyn sitten suihkussa, kun tässä saman katon alla kuitenkin asutaan. Huom, me asutaan Tanjan katon alla. Josta paitsi sun yritykset ei kiinnosta mua edes tän verran. Mun ei tarvitse selitellä sulle yhtään mitään, tai ei kuulu sulle millään tavalla. Kuule, päinvastoin. Mähän kuulun tähän aika oleellisesti. Höpö. Sillä mä on se häiriötekijä tällä sun peliurallas. Arvaa! Ja nyt mä tiedän, minkä takia sä et halua, että Tanja tuhlaa rahojaan muhu. Sähän kärkyt niitä itsellesi, jotta voisit maksaa sun pelivelat. Kuule, kyllä. Mä en oo velkaa kellekään, senttiäkään. No kukakohan sua uskoo? En ainakaan minä. Ja mä toivoisin, että Tanja näkee mahdollisimman pian sen saman, mitä mä näen. Me ei sitten vissiin mennä naimisiin. Sitä, että sä et oo mitään muuta kuin pennitön siivellä eliä.